Hei kaikki. Tämä on mun ensimmäinen video, ja tämä saattaa olla aika paska. Mutta ei se mitään. Mä halusin vaan sanoa sen, että eilen on tehty historiaa. Milloin viimeksi eduskunta on äänestänyt lakivaliokunnan tai jonkun muun valiokunnan mietintöä vastaan? En osaa vastata kysymykseen, mutta eilen oli aivan hirvittävän iloinen päivä. Se oli myöskin demokratian voitto, koska kansalaisaloite, joka on kerännyt eniten kannatuksia kaikista kansalaisaloitteista, ei välttämättä jäänytkään aivan siihen, niin kuin jotkut kuvittelivat. Myöskin mä olen hirveän iloinen siitä, kuinka paljon tukea tämä on saanut kansalaisilta ympäri Suomea. Ja mä olin hirveän hämmästynyt eilen, kun eduskunta päätti sitten äänestää, että asiaa viedään eteenpäin, että kuinka moni työkaveri tuli minua onnittelemaan, vaikka minä itse en olekaan menossa esimerkiksi naimisiin vielä. Mutta se kertoo jotain siitä, että millaiseksi tämä yhteiskunnan ilmapiiri on muuttunut, tai siitä, että me olemme ehkä 2010-luvulla emmekä keskiajalla. Ja minä olen iloinen. Ja tiedän, että moni muukin on. Kiitos.